lipas. Auki. No. Niin se oli se. Joo, unohtuu ottaa tää varmistin pois. Varmaan teille pöytä heiluu. Joo, pitäis olla tämmönen pöytä. Kaikki pitää pöytää. Ei se niin paljon heilu. Tähän taas. Mitä sä teit? Skodasin pöytää. Teillä on tosi hieno käyttöliittymä. Joo. Informatiivinen. Joo. Se tunnistaa ne kaikki tilanmuutokset, ne kaikki menee Bluetoothilla koko ajan. Se tunnistaa kaikki teidän virheet. Siinä on prompti alussa, että tämä robotti ei välttämättä toimi niin kuin sen pitäisi. Oletko sä varma, että sä haluat käynnistää tänne? Niin, ei oo kukaan auttanut. Mutta seuraavan jälkeen se tulee. Minkä? Ai niin, niitä valmiita. Totta, joo, hei. Mut kyllä mä kuvasin sen läpi videosta. No on vähän vaikea. Ei, se näkyy hyvin. Tai se on semmonen progress-juttukin. Jep. Prosentteja. Joo. Toi on sen mallinen toi prosessori, mikä tää on. Joo. Ja sit sä voit stopata siitäkin, jos tulee joku hämminki, että se ei yhtään pysähtyy, niin sit se ei enää rakenneta eteenpäin, niin painaa jatkaa. Ja sitten jatkamisen tää tekee saman asian tää nappi tossa kuin tämä täällä. Okei. Vähän niinku hätäpaino. Ei pitäisi vahvistella näin lippaa. Et ne ei puristais sitä kasaan. Mietittiin palsapuuta joskus, mutta se on taas 6 € levy, niin ei ehkä niin paljon viitti satsaa. Noniin, kukas valmiiksi. Niin nyt siinä näkyy se robotin valikko. Siinä. Sieltä. Joo, jos näyttää. Joo. Niin siitä voi nostaa sivulle päin nuolella selata sitä valikkoa. Oh, sorry. Osaako se kaataa noin niin tarkoituksenmukaisesti? Ei. Niin tässä on Ensimmäiseen erilaisia kyllä. ratoja. Toiseen ei. Rataa, mitkä on se robotin muistissa, ja sit siellä on se Bluetooth, millä voi itse näyttää se oman piirtämän radan. Joo. Ja siellä on hieno sammutusnäppäinkin, mistä pääsee system exitiin. Ja toi menee taas Mä en siihen. uskalla painaa muuta kuin sivunappia. Aika hieno. Paljonko niin työtunnilla? Mitä tapahtuu?